Morjes, mun nimi on Sampsa Kurri. Tänään mä myyn kaikki mun bitcoinit. Yhden bitcoinin hinta on tällä hetkellä yli 17 000 dollaria, eli bitcoinin kurssi on kaikkien aikojen korkein. Bitcoinista löytyy aika paljon netistä tietoa, mutta loppujen lopuksi löytyy hyvin vähän tietoa suomeksi, miten bitcoineja voi muuttaa euroiksi. Vähäiseen tiedon määrään voisin kuvitella muutaman syyn. On olemassa joukkoja ihmisiä, jotka on ostanut bitcoinia silloin, kun sen kurssi oli huomattavasti nykyistä edullisempi. Ja semmoisen sijoituksen arvo on kasvanut tässä viime vuosien ja viime vuoden aikana merkittävästi. Ja jos sä omistat paljon bitcoineja tai oot myynyt paljon bitcoineja, niin todennäköisesti sä et hirveästi halua huudella siitä asiasta ympäriinsä. Sitten on olemassa semmoisia ihmisiä, joilla on ollut bitcoineja, mutta ne on myynyt ne, hukannut ne, unohtanut ne, ennen kuin bitcoinin kurssi on noussut kunnolla. Sitten on olemassa semmoisia ihmisiä, jotka on seurannut bitcoinia, mutta ei ole kuitenkaan käytännössä ostanut niitä. Ja semmoisia ihmisiä todennäköisesti ahdistaa sitä tahtia, kun bitcoinin kurssi nousee. Mä itse lukeudun tähän viimeiseen joukkoon, eli olen seuraillut aika aktiivisestikin bitcoinin kehitystä jo useamman vuoden ajan, mutta en ole koskaan ostanut merkittävää määrää ja riittävän halvalla. Omasta mielestä bitcoinin räjähdysmäinen kasvu on tuntunut kaiken järjen vastaiselta kuplalta. Ja sitten kun sitä ei ole tullut ostettua, niin sitten on miettinyt, että nyt sen arvo on jo niin korkea, ettei siihen enää kannata sijoittaa, ja sitten ettei sen arvo voi enää merkittävästi nousta. No, nyt se sitten on tosiaan yli 17 000 dollaria. Kun mä sanoin, että mä oon merkittävästi sijoittanut bitcoinia, niin kuitenkin tuossa viime keväänä sitten lähdin kokeilumielessä ostamaan 100 eurolla bitcoineja, kun sen kurssi laski alle 1 000 dollaria, taisi olla noin 870 euroa. Ostoksen tein kirjautumalla yhdysvaltalaiseen Coinbase-palveluun, ja sieltä sitten ihan luottokortilla ostin 100 eurolla bitcoineja, ja siellä Coinbasein lompakkoon sitten ilmestyi 0,11 bitcoinia. Tällä hetkellä siellä Coinbasein lompakossa se 100 euron sijoitus näyttää yli 1700 euroa. Nyt mä voin kysyä itseltäni, että minkä takia mä en ostanut silloin 1 tai vaikka 10 bitcoinia, joten arvo olisi nyt sitten 10 tai 100 000 euroja. No jos ihan rehellisiä ollaan, niin mulle ei silloin maaliskuussa käynyt mielessäkään, että bitcoinin arvo voisi olla joulukuussa 17 000 dollaria tai edes useita 1000 dollareita. Lisäksi tuossa Coinbase-palvelussa oli muistaakseni silloin 500 dollarin tai euron ostorajoitus. En nyt muista, oliko se päivä- vai viikkorajoitus. Eli se olisi vaatinut tietoisen päätöksen ostaa ja sitoutua siihen bitcoinin ostamiseen, jos sitä olisi halunnut ostaa paljon. Tietty on olemassa muitakin palveluita kuin tämä Coinbase, mutta se ainakin tuntui semmoiselta turvalliselta ja tunnetulta tällä kokeilumielessä. Tämmöistä jossittelua sitten taas voi jatkaa loputtomiin, minkä takia en ostanut aikoinaan Nokian osakkeita, minkä takia en ostanut aikoinaan Applen osakkeita. Sitten jos tätä asiaa katsoo vähän toiselta kantilta, niin jos mä olisinkin joskus aikoinaan ostanut bitcoinia, kun arvo oli 10 dollaria, 50 dollaria, 500 dollaria, niin tämä bitcoinin historia on vähän semmoinen, että olisi hyvin voinut olla mahdollista, että mä olisin jotenkin kämmännyt ne bitcoinit. On ollut esimerkiksi lompakkopalveluita, jotka on hakkeroitu ja bitcoinit on viety. On ollut lompakkopalveluita, jotka on vaan kadonnut ja bitcoinit on kadonnut samalla. Silloin kun täällä bitcoinilla ei ollut arvoa, niin porukka on käyttänyt sitä suuriakin määriä, kuten vaikka tämä yksi tapaus vuonna 2010, jolloin joku osti 10 000 bitcoinilla yhden pizzan, minkä arvo oli 25 dollaria. Tai sitten jos minulla olisi ollut bitcoin-lompakko omalla kiintolevyllä, niin olisin voinut unohtaa sen olemassaolon, unohtaa sen käyttöön tarvittavan yksityisen avaimen, tai se kiintolevy olisi voinut hajota ja niin edelleen. Jos mä siis olisin omistanut bitcoineja suuren määrän ja jotenkin kämmännyt ne, niin todennäköisesti mua nyt ahdistaisi aika paljon enemmän kuin tämä pelkkä bitcoinin kurssinousu. Jos joku on siis onnistunut ostamaan varhaisessa vaiheessa ja onnistunut säilyttämään bitcoinit ja myynyt ne hyvää hintaa, niin vilpittömät onnittelut onnistuneesta sijoituksesta. Mut joo, koska tämän videon aihe nyt oli, että myin kaikki bitcoinit ja tuolla mun 100 euron alkuinvestoinnilla ei kovin pitkälle tulla pääsemään, niin minä nyt sitten myyn ne mun bitcoinit. Ja tällä videolla sitten voitte ihmetellä, miten siinä käy, kun niitä koittaa muuttaa euroiksi. Eli ensin mennään Coinbasein kotisivuille ja kirjaudutaan siellä sisään. Tässä on tietoturvan parantamiseksi tämmöinen 2-vaiheinen tunnistus.
No niin, nyt on 12. joulukuuta ja onkin ollut aika villipäivä Bitcoinin ja muiden kryptovaluuttojen, kuten Ethereumin ja Litecoinin kurssikehityksessä. Kuten kuvasta näkyy, niin aikamoista hokistik-käyrää on täällä molemmissa. Tällä hetkellä Coinbase tarjoaa tämmöistä 17 580 dollarin kurssia Bitcoinille. Ja jos täältä nyt otetaan vuoden kehitys, niin täällä näkee, että tammikuun alussa Bitcoinin arvo on ollut tuommoista 1 000 dollaria. Sitten täällä 25. päivä maaliskuuta mä tosiaan nostin 100 eurolla Bitcoinia, jolloin kurssi on ollut 961 dollaria. Ja täältä näkyy, että se on ollut dollareissa 112 dollaria, kun olen luottokortilta ostanut ja silloin saanut 0,11 ja vähän rapiat bitcoineja. Tässä näkyy nyt mun lompakon tilanne, eli tällä hetkellä mulla on 0,12 bitcoinia. Mä tuossa huvikseni ostin ennen futureja vielä 14 500 dollarin kurssilla vähän lisää ja sekin on nyt sitten tosiaan kasvanut. Kurssi 14 500 on 17 500, nyt se onkin jo 17 600. Jos nyt käydään pikaisesti läpi vielä tämä Bitcoinin ostaminen ja myyminen ja muidenkin kryptovaluuttojen ostaminen ja myyminen, niin täällä tosiaan valitaan, mitä ostetaan, maksetaan luottokortilla ja sitten tässä näkyy viikoittainen ostorajoitus, joka on 750. Eli jos tästä nyt ostettaisiin 500 eurolla Bitcoinia, niin tällä hetkellä sillä saisi 0,032 ja rapiat bitcoineja, ja täältä näkyy vielä tarkemmin, että toi Coinbase ottaisi siitä tuommoisen 19 euron välitysmaksun, eli todellisuudessa sitä bitcoinia saisi 480 eurolla. Ja täällä on tosiaan tämmöisiä rajoituksia, kuten tästä näkyy, niin täällä on luottokortilla mahdollisuus ostaa viikossa 750 eurolla, ja sitten täällä on ilmeisesti viikkorajoituksena kokonaisostoja tuolta Coinbasein sisäisestä eurolompakosta saa ostaa 15 000, ja ilmeisesti sieltä Coinbasein eurolompakosta saa siirrettyä pankkitilille viikossa 15 000 eurolla. Mennään tänne myyntivälilehdelle, sitten täältä Bitcoin-lompakosta myydään tänne mun Coinbasein eurolompakkoon, eli tässä tehdään ensin tämmöinen Coinbasein sisäinen siirto Bitcoin-lompakosta eurolompakkoon. Ja jos toi se mun alkusijoitus nyt oli 100 euroa, niin otetaan nyt tuolta niin 1700 euroa nosto eurolompakkoon, joka on 0,117 ja rapiat bitcoinia. Täältä nähdään tarkemmin eroteltuna, että 1700 euroa, josta Coinbase ottaa 25 euroa välityspalkkioa. Ja siitä sitten lähtee. Tässä pyydetään nyt sitten vielä vahvistamaan tämä bitcoinien myynti ja siirto tuonne eurolompakkoon. Ja ilmeisesti tämä nyt meni tästä sitten samaan tien, tai ei mennyt. No niin, nyt ton jälkeen täältä sitten työkaluista ja historiasta näkee myynnin yksityiskohdat, eli nyt tällä hetkellä vielä tämä myynti on tämmöisessä odotustilassa, ja tässä nyt vaan lukee, että eurot pitäisi ilmestyä tuonne eurolompakkoon tiistain päivän päätteeksi, ja täällä on nyt Jenkkilässä kello aamupäivää, että en tiedä, meneekö tässä nyt sitten minuutteja vai tunteja vai päiviä. No niin, muutama minuutti myöhemmin tämä bitcoinien myynti on sitten tapahtunut, ja nyt mulla näkyy täällä Coinbasein eurolompakossa toi 1674 euroa. Seuraavaksi mä yritän nyt nostaa nämä eurot täältä Coinbaseista suomalaiselle pankkitilille. Ja tämä pyytää nyt sitten pankin tietoja, eli tilinumeroa ja ton pankin PIK-tunnusta. No niin, eli nyt tässä täytyy näköjään tämä oma suomalainen pankkitili vahvistaa Coinbasein kanssa ja lähettää tonne Coinbasein virolaiselle pankkitilille pieni summa rahaa. Ja tämmöinen samanlainen käytäntöhän taitaa olla esimerkiksi PayPalin kanssa, mutta tässä ei nyt itse asiassa missään lue, että mitä toi pieni summa rahaa tarkoittaa, että onko se niinku 1 sentti vai 1 euro.
No niin, mä tein nyt sitten tämmöisen ulkomaan SEPA-maksun 10 senttiä tonne Coinbasein eestiläiselle tilille. Nyt sitten odotellaan muutama päivä, kun Coinbase vahvistaa pankkitili ja sen jälkeen sitten todetaan, että ilmestykö rahat suomalaiselle pankkitilille vai ei. Tuossa kun joku puoli tuntia sitten aloitettiin, niin Bitcoinin hinta oli muistaakseni $17,500 ja tällä hetkellä se onkin $17,750. Sitten vielä loppuu, jos ne rahat ilmestyy tuonne mun suomalaiselle pankkitilille, niin mun on tarkoitus pistää ne kaikki takaisin sitten tuonne Bitcoiniin. Noin taloudellisesti mitään järkeähän tässä kokeilussa ei ollut, eli tuosta tulee nyt ainakin Coinbaseille useita kymmeniä euroja välityspalkkioiden maksua, ja sitten kaiken lisäksi, jos tässä nyt pankkitilin vahvistuksen ja rahojen siirron aikana toi Bitcoinin kurssi jatkaa nousua, esimerkiksi $20,000 asti, niin aika paljon takkiin tulee nyt tästä, että myy ne bitcoinit ja sitten ostaa niitä kalliimmalla uudestaan. Mutta nyt sun ei ainakaan tarvitse tehdä tätä samaa sekoilua, mitä mä tässä nyt oon tehnyt, vaan voit keskittyä bitcoinien holdaamiseen ja kurssin nousun odottamiseen. Palataan tähän aiheeseen vielä muutaman päivän päästä uudella videolla, jos ne rahat on siirtynyt sinne pankkitilille. Ja jätä kommentteihin palautetta, jos kiinnostaa muut bitcoin- tai virtuaalivaluutta-aiheiset videot. Tämmönen video tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, niin lahjota ylimääräiset bitcoinit tuohon kuvauksessa olevaan. Jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku, tilaa kanava ja katsellaan, miten tämä bitcoin-homma tästä kehittyy. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moro!